Ihan rockimia. Käytän sydän taikamatonsa. Se on kuin. Hyvät naiset ja herrat, televisiokatselijat, vielä ennen mainoskatkoa näytämme teille poikkeuksellisesti. Urfoporno! Onko duuni paikalla? Urfoporno! Onko duuni paikalla? Ei jumalauta! Niin tietääks sitä viinipullossa se härä? Ei. Sä eltien pullossa. Se oli pää niinku puoliksi se niinku figuuri mun perseessä. Kesti oma aika saada se pois. Mä oon nauraa sille sisäänkysy. Kuka tän laittaa? Mä mietin, et miten mä saanut sen sinne? Niin mä oon miettinyt, et kuka? That's my ass being banged, man. Joko sanonut siihen, että toinen on venyttänyt perseereikä, jos laittanut sinne. Tässä on tehnyt jotain sairauksia sillä väliin. Kuhat se. Mulla sulla on synttärit seuraavan kerran. Sä oot aika mielenkiintoinen tapahtuma. Welcome. Joo, mä... Herran, mulla on foliohattu perseessä. No tää vielä menis, mut siis se härkä oli aika hoos. Alaspäin, kato alaspäin. Näinkö? Fuck angle. Fuck angle. Toi aika sipy. What the fuck? Mä huomasin. Mitä kiitos on fucking? Se seisoo siin vittu. Fuck. Oli kiitikin. Se ei mennytkään nukkumaan. Niin mä oon tää. I can explain this. Tää ei oo sitä, mistä tää näyttää. This might look weird. That's a perfectly reasonable explanation for all of this. Honey, it's not what this looks like. Sä haluat saman vihreä paita, kato. Oho, se on nightshot. Oho. Ah, nyt sen takia on vihreiden naiset. Nyt tarkkana vittu. Mä luulin, mä oon ufoja. Ufo parna! Sun keittiössä! Jonkun keittiössä! Oi ei. You shall not pass! Mihin te olette menotta? Oh, se on paiskat. I couldn't do that. Niin mihin te olette menotta? Where you going? Nowhere! Mikä sen sarjan nimi oli, missä se haukka? Munahaukka, eikö? Mä se haukka! Se, mistä lähti karkuun sieltä niinku, sinne metsästä, kun sinne kaadettiin. Joku metsän tarinoita. Se niinku kone, joku metsäkone tuhosi metsän, lähti etsiä tätä uutta mestaa. Siinä kettuja ja kyyjä. Eikö siinä ole ne hyvät ketut ja pahat? Mä en muista mikä se nimi on, mä muistan sen. Ai rautatienturi. Mitä? Ei siis taju mitä siinä. Kaikki kattoo mua. Bukkake. Sitten muille pääsee ylös, kun se nauraa niin paljon. Ja Börin herätys on... Koittaa, me ei tuu mistään mitään. Vitsi, mä haluaisin olla alasti nyt. What? Jatka niinkin ton videon. Sinulla on siihen mahdollisuus. Börin herätys. Sinulla on siihen mahdollisuus. Onks tää tykkönen? Joo.
Joka arkipäivä kun herätyskello soi. Säikätään herätyskello. Hyppäsin tuolta kauhean huunolla. Ja sit se itse sääkät. Mä luulen, että te olitte siinä. Mites oot? Voi ei. Akku loppuu. Sano jotain.